Darko! Kaato, mitä viet? Mikä sulla? Mitä? Ei, mulla mikään. Ihan perustubettaja perjantai. Niitti poskessa ja hapanero perseessä. Niin minkä takia? Minkä takia ihmisillä nyt ylipäätään on hapanero perseessä? No miksi niin? Koska mä ehkä laitoin sen sinne. Joo, kato Matti. Ajattelin sulta näin alan miehenä kaunis luoja luoma Matti kysyä, että voisitko ihan talkoon hengessä niin nyppästä tätä aina? No, ei sitä voi nyppästä noin vaan sieltä pois, se kanta jää tuonne perseestä. Auta! Aija! Kato, Jarkolla on täällä nyt tämmönen habanero perseessä. Ai mikä? Habanero perseessä! Habanero pois perseessä! Ota perseessä! Nousu alas! Aja! No niin. Tämä duupaja, joo.